Tervetuloa Isännäpöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraanani tänään on Riku Lähteenkorva. Tervetuloa, Riku. Kiitos. Sinä olet Tampereen poikia, eikö niin? Joo. Kerrotko vähän, minkälaisen perheeseen synnyit ja millä tavalla sinun elämäsi nuoruusvuodet johdattuivat? No, synnyin perheeseen, jossa oli isä ja äiti. Ja silloin tiivistettynä voi kertoa, että isä tuli uskoon Ylivainion kokouksen. Mä oon ollut joku 3 tai 4. Ja äiti ei taas ollut sitten uskon asioista kiinnostunut. Eli mä elin semmoisessa vähän niin kuin kahden maailman välimaastossa. Onnellinen lapsuus, ei siinä mitään. Tosi aurinkoisia muistoja, ei se niin kuin vaikuttanut siihen sinällään, mutta että hengellisesti niin kuin elin kahden maailman välissä. Aivan. Ja kuulin paljon isän mukana helluntaissa. Se tuli sillain niin kuin tavallaan tutuksi sitä kautta Tampereen helluntai ihmiset nimenomaan, että sieltä on kauhean hyviä kultaisia muistoja sieltä nuoruudesta. Paljon semmoisia tuttuja naamoja tulee mieleen, kun miettiikin sitä aikaa, että on ollut semmoinen iso perhe tavallaan sitten. Joo. Sitten se. Sitten se oli 13-vuotiaana sitten tapahtui jotain. No jotain, joo. Voi sanoa, että jotain todella. Että isä oli sillain kuljettanut mua mukana, mutta mä en ymmärtänyt uskon asioista mitään. Tai no mitään, mitä nyt tietysti uskosta osata voi ymmärtää, että tiesin asioita, mutta mä en ollut uskossa. Joo. Ja isä sitten siinä kesän, kun mä olin täyttänyt 13, niin hän rupesi houkuttelemaan. Vähän sellainen niin kuin jankkas, että lähde nyt leirille, lähde sinne nuorten leirille, lähde leirille. Ja mä lähdin leirille. Mä sanoin mun kaverille, parhaalle kaverille Mikolle silloin vielä, että kyllä mä niille hullujen helluntalaisten kanssa pärjää yhden viikon. Lähin sille reissulle, siellä oli Juha Ketola oli opettamassa ja hän piti hyviä raamatutunteja. En kyllä muista niistä mitään tietysti, kun on pitkä aika, 33 vuotta sitten. Mm. Ja mä en ymmärtänyt siellä niistä tunneista mitään. Pelasin varmaan kaverin kanssa ristinollaan suuren osan tunneista. Mutta sitten jotenkin se ihmisissä oleva sellainen lämpö ja kaikki. Se rupesi vaivaa mua, että mitä näillä nyt oikein on sellaista, mitä mulla ei ole. Mitä mä en ymmärrä tässä tai mikä tämä näiden juttu on. Ja sitten mä rupesin kaipaamaan sitä ja sitten siellä kuuluisasti viimeisenä iltana tuli se tilanne, että mä jotenkin jonnekin, en tiedä oliko se rukous vai ajatus tai joku, mutta jonnekin mä ohjasin semmoisen, että herra, että jos, tai en sanonut herra siinä kohtaa vielä, mutta sen jälkeen sanoin jonnekin, että jos toi mun kaveri jää tuohon mun viereen, mun lapsuuden ystävä Vesa, niin mä annan elämäni Jeesukselle. Siinä oli siis vapaaehtoinen osuus, alkoi siinä illan rukoustilanteessa sitten. Sitten se tuli se kohta ja kössi jäi siihen mun viereeni. Ja mä olin sellainen, että no niin, nyt se täytyy pitää se lupaus. Sitten mä vinkkasin Juhan siihen paikalle ja hän rukoili mun puolesta. Ja mä en voi sanoa muuta kuin, että niin ihanasti varmaan ei voi tulla uskoa, kun mä oon tullut uskoa. Se uudesti syntymä tuntui, mä ajattelin, että voiko 12-vuotias vielä olla tehnyt niin paljon pahojansa tai muuta, että se synnin taakka, kun se nousee, niin tuntui, että mä kävelin 0,5 metriä ilmassakin. Mm. Ja nyt kaikki värit näkyy ihan uutena ja semmoisena niin kuin kirkkaampana. Ja oli todella vapaa, ihana olo, että niin, ja mä juoksin sieltä pihalle sinne nuotiopaikalle, missä muut oli, ja silmät loistaa siellä, että mä oon tullut uskoon. No, miten sitten, kun tulit taas kotielämään ja muuhun siellä ja kaverit näki, että onko tuossa kaverista tapahtunut tuon leirin aikana jotain? Tuliko semmoisia huomioita? Joo, siis se oli kova juttu, kun mä olin tietysti siirtymässä siinä sitten 7-luokalle, eli yläasteelle sanottiin siihen, nykyään on yläkoulu, niin yläasteelle. Ja se oli muutenkin iso pelottava juttu, kun koulu muuttui. Mä semmoista pienemmästä koulusta Nekalasta siirryin Sampolaan. Sampola oli iso koulu siihen aikaan ja se jännitti muutenkin. Ja sitten vielä se tietoisuus siitä, että miten mä kerron kavereille, että mä oon tullut uskoon kesällä. Ja sitten siinä meni hetki ja ne jotenkin pani sen merkille muistaakseni. Siitäkin on niin pitkä aika, että en sillä osaa muistaa, mutta he sano kaiken näistä ja testasi mua. Ja jopa niin kuin tuli, ne kokeili, että ne löikin mua sitten niin kuin avokämmenellä ja katsoi, että teekö mä jotain. Että kun ne tiesi, että pitää kääntää toinen poski, niin ne testasi. Mutta se ei ollut ongelma. Mm. Et se oli semmoinen jännä vaihe, että kyllä ne huomasi sen sitten. Ja sitten kun ne pani sen merkin, mä muistan mennä puukäsityötunnella esimerkiksi, niin ne kyseli paljon. Mm. Sitten joku kiinnostui niin paljon, että ne kävi jossain seurakunnassa, en muista missä. Mm.
ja näin poispäin. Et se oli semmoista avointa keskustelua sitten kyllä siinä kohtaa. No miten tämä palava usko, millä tavalla se kehittyy seuraavien vuosien aikana? No siis varmaan tässä se traagisin puoli on se, että kun tuommoinen teinipoika, joka on kovin utelias kaikesta ja semmoinen elänyt kahden maailman välillä, niin siinä ei tule välttämättä sellaista ihan selkeää kuvaa. Että siinä on semmoista, niin kuin kaikki tietää nuoroista, tulee semmoista on-off, että niin kuin ajautuu kauemmas, sitten tulee leiri tai joku muu hengellinen tilaisuus, niin sitten uudistuu ja sellaista, että se nuoruus oli pitkälle sitä, jopa kaksikymppisekin oli semmoista, että siinä niin kuin etsi sitä itsensä ja identiteettiä, mitä mä en ymmärtänyt vielä silloin, että niin kuin, että se identiteetti löytyy Jeesuksesta eikä mistään muualta. Mm. Että se, niin kuin, se tuntuu pahalta jälkeenpäin niin kuin harmitella sitä, että, niin kuin, että voi että kun mä olisin tajunnut silloin niin kuin pysyä vaan tässä taivastiellä enkä niin kuin siksakata siellä ympäriinsä. Niin. No mikä johdatte sitten opiskelemaan papiksi? No papiksihan mä en oikeastaan alun perin ole ikinä miettinytkään, että mä oon hakenut siis hengellistä kutsumusta. Mm. Eli mä kyselin, mulla on toi helluntaitausta, mä jossain kohtaa siinä sitten, kun mä olin lukiossa, niin mä lähdin etsin teologisesti semmoisia vastauksia. Silloin ei vielä ollut teologisia semmoisia niin kuin jäsentelyitä helluntaassa. Se oli enemmän semmoista niin kuin saarnan teologiaa. Ja mä lähdin etsiin sitten kuitenkin semmoisiin vaikeisiin kysymyksiin, niin kuin semmoista vähän niin kuin konkretiaa. Ja sitten jostain syystä mulle on johdattu Lutherin tekstit esiin ja jostain kirjoja, jotain lyhyitä tekstejä, niitä semmoisia pamfletteja ja sun muuta. Ja niistä mä jotenkin lähdin sitten nuuskiin sitä, että hei, luterilaisuus, okei, ei se nyt välttämättä niin paha asia, koska nuori Martti Luther oli palavasti uskossa selvästi. Ja sitä kautta meni eteenpäin se, että mä olin Lasse Heikkilä jossain produktiossa. Se oli se teatteriproduktio, joka tehtiin pääsiäiseksi. Ja siinä sitten moni helluntalainen oli siinä kohtaa niin sanotusti kaksoiskansalainen, eli kuului luterilaisen kirkkoon ja oli helluntaissa. Joo. Ihan vain käytännön syystä, esimerkiksi tässäkin, että kun se oli Tampereen seurakuntien tilaama tämä näytelmä, niin sitten meistä joku liittyi kirkkoon. Ja sitten kaksikymppisenä mä etin johdatusta, ei tullut enkeli ilmestystä, mutta sitten mä olin IT-alan tämmöisessä Tukussa töissä, ja mä rupesin kolmekymppinen lähestyä, eli sellainen 30 kriisi rupesi iskeä ja siellä oli meillä pikkujoulut ja meidän henkilöstöpäällikkö sanoi, että oikein kaupallista joulua. Mm. Ja mä kuulin niin kuin sellaisen tarranauhan repästä ja mä tajusin, että mä en voi rahan takia tehdä töitä. Ja sitten mä sanoin herralle, että mä en ole saanut mitään enkeli-ilmestystä, että vaikka mä oon niin käynyt rukouspalvelussa ja joka puolella, että herra kerro mulle, mikä musta tulee isona, siis tyyppisesti, niin kuin, että hei, että lapseni lähde Afrikkaan tyyppisesti. Mutta sitten mä sanoin herralle, että jos mä otan nämä pääsykoekirjat ja yhdellä lukemisella pääsen sisään, niin harkitaan vielä niin kuin hengellistä työtä. Että muuten mä sitten niin kuin teen jotain muuta työkseni, mutta sitten palvelen vaikka seurakunnassa, jos tulee semmoinen. Sitten tuli se pääsykokeiden jälkeen tuli se hyväksymiskirje, paksukirje Helsingin yliopistossa, eli opinto-opas ja muut, ja se oli siinä. Joo. Ja opinnot meni oikeastaan sillä, että mä rukoilin paljon, mä pääsin kursseille, mikä oli niin kuin ennakkovaatimuksena jotain muuta ja mulla puuttui ne ennakkovaatimukset ja joku ilmoittautuminen oli mennyt, niin siitä huolimatta mä pääsin sinne ja herra avasi yhden oven kerrallaan ja sillä musta tuli sitten teologian maisteri. Joo, aivan. Tämä vaan osoittaa sen, että kun Jumalalla on jokaiselle meille suunnitelma ja sinä pääsit siihen ikään kuin putken päähän ja lähdit menemään sen mukaan. Ja olet nyt jälkeenpäin nähnyt, että se on se, mikä on sinua miellyttänyt. No joo. Sanotaan näin, että siinä kohtaa varmaan oli ihmisymmärryksen mukana, että mä koin herralta semmoisen, niin kuin mä kerron sulle tuossa ennen haastatteluakin, että mä koin, että herra sanoi mulle ihan selvästi ennen kuin mulle tuli pappis vihkimys, että sä saat valita ihmisjärjestyksen mukaisen pappeuden tai Melchisedekin pappeuden. Mä en tiedä, mitä hän sillä tarkoitti ihan tarkalleen, mutta mä ymmärsin, että on olemassa instituutio ja hengellinen palvelusvirka vastakkain tavalla. Sitten mä sanoin herralle siinä kohtaa, koska mä olin jo aika uupunut, mä olin saanut kaksi lasta ja vienyt opinnot loppuun, tehnyt gradun ja kaikki näin tällaisessa hirveässä painossa, kulkenut Tampereelta Helsingissä opinnoissa. Ja koin sitten, että herra, että kun sä oot tähänkin asti johdattanut ja mulle avattiin ovi, oli yksi ainoa papin paikka Pohjanmaalla, niin sinne sitten avautu ovet vielä, niin mä sanoin herralle, että mä menen nyt tässä näin. Kyllä, kyllä. Ja myöskin keskusteltiin siitä, että
mitä merkitsee sen, kun saat nyt puolison kanssa tehdä tätä, voisi sanoa yhteistä, vaikka nyt tällä hetkellä olet vielä pappina, mutta teet työtä, jossa te molemmat palvelette elävää Jumalaa ja vaimosi on hyvin, näin ymmärsin, hengellisesti ihan palava. Hän on erittäin palava, hän on viisas nainen. Hänellä on semmoinen tapa, että hän aloittaa päivänsä, ja siinä ei ole mitään hurskastelua tai muuta, että hän aloittaa päivän niin, että hän hiljentyy, mikä on mun mielestä aivan mahtava tapa. Itsekin teen sitä paljon, että niin kuin käytän aikaa. Että mä en niin kuin avaa ensimmäisenä somea tai lue iltalehteä, koska sieltä vyöryy se kaikki saasta päälle. Että ottaa Raamatun ja hiljentyy, kuuntelee, mitä Herra puhuu. Eikä lähde ensimmäisenä tavallaan katsoa, mitä maailma kertoo. Niin hän tosiaan hiljentyy joka aamu. Hänellä on sellainen tapa. Ajatteletko näin, että tässä lopun ajassa, missä me elämme, niin Jumala käyttää nyt pariskunta, aviopareja yhdessä, koska 1+1 on enemmän kuin 2, se on ehkä 10. Ja juuri nämä avioliitot ovat suuren vihollisen hyökkäyksen kyllä, kohteen. Joo, koko instituutio niin, ylipäätään. Ja sinä tietysti pappina näet juuri sen arkipäivän, miten perheitä hajoaa ja tulee kaikennäköisiä riitoja. Kyllä mä uskon. Siis niin kuin oikeastaan se on semmoinen viesti, mikä mä haluaisin sanoa että uskoville, että pitäkää liitoistanne huolta. Jumala on liittojen Jumala. Joo. Että niin kuin, se ei ole mikään leikin asia. Ei se ole se, hän ei ole kutsunut meitä niin kuin olemaan aviomies tai aviovaimo. Joo. Sen takia, että me saataisiin joku semmoinen niin kuin inhimillinen tyydys, että me saadaan se, niin kuin meidän identiteetti siitä, niin kuin sen liiton kautta, joo, että se puoliso palvelee meitä tai hänen niin kuin se, jotenkin se, mitä hän tuottaa siihen päivään, antaa meille sen, mitä me ollaan. Vaan se on nimenomaan, että Jeesus antaa sen identiteetin. Hänen ristintyönsä kautta me saadaan se identiteetti ja yhdessä palvellaan, koska Raamatussahan tämä kaikki lukee. Joo, kyllä. Mutta miten sä itse ajattelet, eikö tänä päivänä olekaan vähäistä ihmisten raamattutuntemus? Joo, siis se on niin kuin aivan käsittämätöntä, että niin kuin kuinka se katosi jonnekin yhtäkkiä. Että se huomasi silloin, kun mä aloitin papin työt, niin mä oletin, että niin kuin esimerkiksi nämä tämmöiset peruskertomukset Raamatusta, niin kuin Simpsonit tai Samson, mikä se on suomeksi, tai Daavidin kertomus tai muut, David ja Goliat tai muut, että kun niihin viittasi jossain ihmisen rippikoulutunneilla, niin siellä näki niin nuorista, että ne oli aivan niin sanotusti nollat taulussa, eli ei ne niin kuin tajunnut mistään kyse. Sitten joutui kertomaan sen tarina ennen kuin pystyi viittaamaan siihen jollain tavalla. No, sä oot varmaan törmännyt siihen, että kun jo kohta 3 sukupolvea on opetettu koulussa evoluutiota, että ihminen on syntynyt sattumalta ja että se on jostain kalasta lähtenyt tai niin poispäin. Jo ihan tuolla päiväkodeista lähtien sanotaan opetetaan tätä. Että sehän on syntynyt 200 vuotta sitten suurin piirtein tavoitteena, että Jumalaa ei tarvita, Jumalaa ei ole. Oletko sä havainnut, että mitä se evoluutio-opetus on vaikuttanut tämän päivän kristillisyyteen? Niin, mä usein tykkään pitää itse rippikoulussa tiede- ja uskotunnit. Siis se, että selostaa sitä nimenomaan, että ne ei ole vastakkaista. Mä itse harrastan paljon sitä, että mä tykkään seurata fysiikan kenttää ja luen psykologian erilaisia artikkeleita, tutkimuksia ja sun muuta. Tietysti kun vaimo on psykologi, niin se tulee semmoinen, että se on harrastuneisuus. Plus, että mä olen itse lukenut nuoruudessa psykologiaa. Että ei ne ole niin kuin vastakkaiset tiede ja usko, vaan oikeastaan se, että nimenomaan tiedeuskovaisuus. Joo. Se, että ollaan aktiivisesti häivyttämässä Jumalaa jonnekin. Mun mielestä se olisi paljon rehellisempää se, että me oltaisiin sillä tavalla, että tiedeyhteisökin olisi niin kuin agnostinen. Eli toinen sanoen ne sanoisivat, että ei me voida tietää, mutta usein huomaa semmoisen. Joo. Mulla ainakin on sellainen kokemus ollut, että jos joku on sanoo olevansa tieteellisesti jotenkin koulutettu, niin niillä on sellainen vahva vakaumus siellä takana, että ei ole mitään muuta kuin nämä ihmisvastaukset. Ja sitten suljetaan se niin kuin koko kysymys Jumalasta ulkopuolelle kaikessa, vaikka kuitenkin se olisi paljon rehellisempää älyllisestikin niin kuin todeta, että ei me tiedetä, ja mitä jos se onkin. Joo. Ja tänä päivänä on jo Nobel-tason tiedemiehiä, jotka todistavat siitä, että tämä evoluutio on lainausmerkeissä satua. Se ei ole siis totta, että he pystyvät ihan tieteellisesti todistamaan, että se on olemassa.
Jumala, joka on pystynyt tähän kaiken ihmeellisen tekemään. Mutta siitä on tullut tästä evoluutiosta uskonto, koska se ei enää pohjaudu mihinkään. Mutta se pitää ikään kuin illuusiota siitä, että Jumalaa ei tarvita. Tämä on Pekka Reinikainen ja monet muut on vakuuttavasti kansainväliset tiedetutkijat jo tietää, mutta etteivät he menettäisi paikkaa synagogassa, niin he eivät voi siitä kertoa. Eli työpaikka on kiinni myöskin siitä, että mistä leipäsi saat. Joo, se on joku tämmöinen ehkä viimeinen, tai miten sen sanoisi, että niin kuin ajattelisin niin, että siinä jotenkin semmoisessa tiedeuskovaisuudessa, siinä, että niin kuin aidosti hurahdetaan sen tietynlaiseen ajatteluun, jotta ei jouduttaisi kohtaamaan Jumalan todellisuutta, niin siinä on jotain semmoista surullista mun mielestä, mutta se ei ole niin kuin semmoinen kysymys, jota mä pyörittelen päivittäin, koska niin kuin tavallaan... Joo, aivan. Mutta juuri tämä, että jos lapset ei saa päiväkodissa eikä sallita enää kertoa näitä raamatullisia asioita, niin kyllähän se jättää jälkensä. Jättää ehdottomasti, totta kai, koska niin kuin sitten siinä tulee se just, että nuori lähtee etsiin sitä omaa minuuttaan, identiteettiä, niin se on se surullinen puoli, että ihmiset, semmoinen orpouden henki istutetaan sieltä nuoruudesta asti, että ei ole olemassa mitään absoluuttista totuutta. Joo. Ja tämä on jotenkin nihilistinen ja kylmä, me ollaan vaan tämmöisiä niin kuin, koneita ikään kuin ihmiset. Jos lähdetään ihan puhtaaksi viljelemään tämä ajatus, niin siinä tulee semmoinen, että me ollaan vaan koneita, jotka yrittää turvata oman DNA eteenpäin viemiseen. Se on jotenkin kauhean surullista, semmoinen ajatus. No joka tapauksessa tuossa, kun ennen tätä ohjelmaa keskusteltiin, niin minulle jäi erittäin tärkeänä osana sinun nykyistä ajattelua, se on sana nimeltään Jeesus. Eli Jeesus ja identiteetti ja koko se Jumalan valtakunta kautta vihollisen valtakunta, sen todellisuudet. Avaatko vähän tätä aluetta? Joo, siis mä oon tullut jonkinnäköiseen herätykseen itse ainakin tässä viime aikoina, että me ollaan usein esimerkiksi, ja nyt mä semmoisen disclaimerin heitän, että nämä on mun vaikutelmia omia ajatukseen, nämä ei ole väitelauseita, mutta semmoinen vaikutelma on mulle tullut, että me ollaan esimerkiksi kirkossa, me ollaan hirveän hyvin osattu toteuttaa Jeesuksen lähetyskäskystä noin neljäsosa. Menkää ja kastakaa Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeä. Me tykätään kastaa kauheasti, mutta esimerkiksi opetuslapseuttaminen on jäänyt ihan katveeseen. Me ei opeteta uskoville tai kristityille, tai miten se nyt sanoisi, niin me ei opeteta sitä, että ketä he on niin kuin Jeesuksessa. Joo. Se, että Jeesus on lunastanut meille jotain sellaista, kun Raamattu sanoo nimenomaan, että hän on tullut etsimään sitä, mikä kadonnut on. Siis nimenomaan se identiteetti. Hän kuoli meidän syntien tähden sen takia, että me saadaan hänen sovitustyönsä kautta niin kuin siinä niin kuin lahjana se identiteetti hänen kauttaan, se kuka me ollaan, miksi me ollaan, keitä varten me ollaan. Eli siinä on semmoinen herääminen mulle tullut, että meidän pitäisi niin kuin selvästi alkaa opettaa sitä enemmän, eikä vaan huolehtia sitä, että tulee kastetuksia jäseneksi. Ja tämä on varmaan monessa seurakunnassa, ei se ole niin kuin mikään luterilaisten helmasynti, vaan se on niin kuin monessa seurakunnassa on menty semmoiseen maailmanmukaiseen, että yritetään olla salonkikelpoisia ja yritetään niin kuin jotenkin olla maailmassa myöskin. Joo. Ja sillä olla relevantteja ja niin kuin, että meitä kuunneltaisiin jossain suhteessa. Ja ymmärrettäisiin todella se, että on Jumalan valtakunta ja iankaikkisuus. Kyllä. Ja vastaavasti on tämä pahuuden valtakunta, että meillä olisi hätä hukkuvista sieluista. Joo. Ja se on juuri, että me monta kertaa saatetaan niin kuin kirjaviisautta lisätä myöskin Raamatussa on väärä tavalla, että se ei muutu teoiksi, niin että me ei lähdetä kertomaan, niin kuin sä viittaat tähän opetuslapseuteen, se tarkoittaa sitä, että ne vie hyvää sanomaa kaduille ihmisille, jotka eivät tunne ja ovat kadotukseen menossa. Kyllä, ja elää todeksi sitä omassa elämässään. Se rehellisyys, että sä elät todeksi sitä. Ja sitten se, niin kuin nimenomaan niin kuin viittasit, että sitä ei tule, mä uskon ainoastaan semmoiseen teologiaan, joka muuttuu käytännöksi. Joo. Että semmoinen niin kuin justiin ylätason pilvi, teologinen pilvi, sillä ei ole mitään merkitystä, koska niin kuin se on ihmisviisautta. Joo. Sellaista ihmisviisautta, jossa niin kuin arvaillaan, mitä Jumala tekee, arvioidaan Jumalan tekoja. Mä just tuossa autolla, kun mä ajoin tänne, niin mietin sitä, että kuinka ylimieliseksi me ollaan muututtu sitä esimerkiksi, että
että armolahjoista esimerkiksi, kun puhutaan, niin heti me ollaan arvostelemassa, että onko niitä, voiko Jumala toimia enää samalla kuin apostolien teoissa, tai että niin kuin mitä Jumala saa tehdä ja mitä ei, ja ketkä on Jumalan puolella ja ketkä ei. Ja siis semmoinen, että se käytäntö mun mielestä, niin kuin se puu ja hedelmät, kyllä, se on mun se niin kuin ihan johtoajatus. Mä olen sitä toistanut joka saarnassa melkein, puhunut sitä samaa ajatusta, että puu ja hedelmät. Eikö armolahjat ole niin kuin tavallaan, sanotaan vaikka timpurille, työvälineet? Täysin. Niin, ne on ihan siis alkeita suorastaan. Niin. Jollekin ne on se ylätason juttuja, mutta kyllä, se on ihan alkeita. Ja sen takia seurakunnat, ne tarpoo semmoisessa suossa, kun ne ei lähde niin kuin liikkeelle. Ne ei ota tosissaan, että Jumala tahtoo varustaa näinä viimeisinä aikoina seurakuntansa nimenomaan etsimään ja löytämään niitä, jotka on kadonnut. Itse just on miettinyt sitä ajatusta, että mun luultavasti on pakko jättää ne 99 löytääkseni sen yhden. Aivan. Eli lähtee todella aktiivisesti niin kuin Jumalan valtakunnan työhön sillä ihan toisella tapaa kuin mitä pappina esimerkiksi pystyy. Joo. Eli toisin sanoen sulla elää niin kuin mielessä nyt se kysymys, että mikä on se Jumalan tahto juuri tässä hetkessä tai kyllä, lähitulevaisuudessa. Kyllä. Ja sulla on sisäinen halu siitä, että ihmiset eivät ymmärrä sitä valtavaa salaisuutta, joka Kristukseen on kätketty. Kyllä, joo. Siis se aarre on jotenkin, siis me ollaan onnistuneet, ja nyt mä en puhu kirkosta, vaan siis ylipäätään uskovista koko Suomen Sionissa, niin joo, me ollaan häivytetty, ja se mua jotenkin vähän hävettääkin tässä niin kuin näin julkisesti puhua siitä, että me uskovat eletään sellaista, me luullaan, että Jeesus kuoli sen takia, että meillä on turvallinen ja hyvä elämä. Me rukoillaan Jeesukselta vihreitä valoja, parkkipaikkaa, kaikkea tämmöistä ihan naurettavaa. Mutta me ei ikinä rukoilla sitä, että Herra, näytä kuka mä olen sinussa. Ja sitten se herättää, kun mä itse ainakin koin semmoista, että kun mä rupesin ymmärtämään, kuinka hyvä Herra on, kuinka isä on hyvä, miten paljon hän on tehnyt mun puolesta ja se identiteetti, missä mä saan elää siinä vapaudessa ihan oikeasti. Mm. Se Jumalan lapsen vapaus, joo, ja huolenpito, niin ne tulee, etsikää ensin taivasten valtakuntaa, niin tämä kaikki teille annetaan. Me päästään niin kuin vapaaksi sitä oravan pyörästä sen kautta, kun me otetaan Jeesus sydämeen ja lähdetään elämään sitä identiteettiä todeksi, mitä hän on sanonut jo. Raamattua pitää opettaa ja sitä pitää myös itse tutkia. Että se on ihan käsittämätöntä, että nykyään on apuvälineitä vaikka kuin paljon, mutta ihmiset niin kuin tekeytyy ihan kädettömiksi Raamatun suhteen. Netti on täynnä podcasteja, netti on täynnä apuvälineitä, jopa siis ne alkukieliä pääsee lukemaan ihan suorakäännöksinä netistä nykyään, mutta silti ihmisillä ei ole muka aikaa. Joo, siis kyllä se on juuri näin, että kun nähdään, niin kuinka paljon ihmiset voivat huonosti tänä päivänä ja miten huumeet ja alkoholi ja kaikki vie, turmelee ihmisiä ja on kaiken näköisiä houkutuksia netin kautta ja mitä tahansa, niin niistä vaan voi vapautua, jos Jeesus tulee ihmisen elämän herraksi. Kyllä, kyllä. Ei mitenkään muuten huumeestakaan, tiedetään ihan kokeellisesti, että ei siitä pääse, se sitoo ihmistä niin paljon ja vastustaa ihan käyttää sitä hyväksi, että ihminen ei pelastuisi. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo. Näin. Että varmaan sinäkin niin kuin tässä työssäsi on juuri automaattisesti törmäät siihen, että sä haluat ikään kuin mennä siihen Jumalan tahdon juurille. Kyllä, joo, siis että toimia sen niin kuin Pyhä Henki johdattaa. Se olisi se mun toive ja sen takia se, varmaan se kutsumuksen tarkentuminen on viime aikoina ollut semmoinen, että mä tahdon kuunnella sitä hengen ääntä ja lähteä sitä seuraan ehkä enemmän. Joo, kyllä. Minkälaisia unelmia sulla tässä vähän tuli jo kyllä niitä pohdintoja, mitä sä käyt, että minkälaisia unelmia sulla on tässä uskon elämässä ja yhdessä vaimosi kanssa? Unelma on aika iso sana, mutta siis unelma, haave, toive on se, että saisi olla Jeesuksen käytössä ihan konkreettisesti joka päivä. Joo. Paljon enemmän kuin nyt nykyään. Joo. Että niin kuin se, että kun on pappina, niin sitä ajattelee, että, tai monet ajattelee, että sitä on jotenkin koko päivästi niin kuin Herran käytössä. Ei ole. Siinä on niin paljon kaikkea muuta, mutta sitten, että se Pyhän Hengen palo mun sydämessä ainakin on sitä, että mä haluan kuunnella sitä, eikä mulla ole hajuakaan tällä hetkellä, että mikä Herra on viemässä. Mutta sen mä tiedän, että sitä ääntä on hyvä kuunnella tässä kohtaa. Ja tuossa kun puhuttiin myöskin aikaisemmin ennen ohjelmaa siitä, että kun monta kertaa ajatellaan, että kun ihminen tulee uskoon, niin se ei saa mennä politiikkaan, eikä se voi olla uskovainen näissä ihan normaalissa tehtävissä. Sulla oli hyvä mielipide siihen. Joo, siis tai mielipide. Siis mä itse ajattelen sillä tavalla, että jotenkin mulle se on päivän selvää, että menkää kaikkeen maailmaan. Se lähetyskäskyn se osa. Joo. Menkää kaikkeen maailmaan.
niin sehän tarkoittaa, että menkää ihan joka paikkaan. Mulla oli yksi nuori, joka tuli uskoon rippikoulussa tuolla Pohjanmaalla, niin se kysyi, hän harrasti sirkusta, sillä on vähän puoli ammattilaiseksi asti, ja hän sitten sanoi, kun hän siinä sitä uskoratkaisua, että täytyykö hän nyt jättää sitten sirkusmaailma. Mä sanoin, että ei, miten sä oot noin väärin sä ymmärtänyt, että kuka sinne menee sinne sirkusmaailmaan, jos et sinä. Niin. Se on sama, että niin kuin, kuka menee armeijaan, sinne armeijan maailmaan, tai kuka menee, mihinkä, politiikka, ihan joka paikassa. Ei Jumalaa rajoitettu jotenkin sillä tapaa, että meidän täytyy miettiä, mitä me niin kuin tehdään ammatiksemme, vaan tärkeämpää on se, että niin kuin, mitä me tehdään silloin, kun me ollaan siinä ammatissa. Kuule Riku, nyt antaisin sinulle vapaan sanan paikan, niin sä voit sanoa, mitä Pyhä Henki johdattaa sanottavaksi siinä. Ole hyvä. Oikeastaan se, mitä mä haluan sanoa, on se, että ottakaa selvää, kuka Jeesus on. Ottakaa selvää sitä, kuinka hyvä hän oikeasti on. Hänellä on hyvät ajatukset sua kohtaan tänäänkin ja hän tahtoo tulla sun elämääsi. Sä et tule ikinä missaamaan mitään, jos sä tuut ja katot, maistat, kuinka hyvä Herra on, niin kuin Raamattu sanoo. Siinä on oikeastaan se. Joo, tämä oli hyvin tärkeä, kun me tämän muistaisimme, voisi sanoa, iankaikkisen elämän saisimme jokainen. Saisimme olla iloita ja kiittää Herraa siitä, että olemme kerran taivaassa. Kiitos Riku tästä puolituntisesta ja olkoon tämä, mitä sä lopuksi sanoit. Olkoon se sellainen ikään kuin sinetti tähän ohjelmaan, että mitä meidän pitää tehdä. Kiitos sinulle. Kiitos. Olet juuri katsonut Isännän pöydässä ohjelman. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista. Voit soittaa numeroon 0600 101 77 tai voit lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos tuestasi.